Kylä keskellä metsää rauha vallitsee, kun joukko naapureita sovussa elelee, koska kuulumme kaikki kuin yhteen perheeseen. Ken toisen popsii pois, hän sortuu suureen erheeseen. Ollaan kumppaneita, ei tapella, ei lyödä, ja muista naapureita niitä. Ei saa syödä. Sanoisinpa melkein, että sininen. Tai ehkä punertava. Ei sittenkään, vaan vihreä. Tai violetti. Mitä kysyitkään? Miten isäni mielestäsi selviytyy 3 lapsen yksinhuoltajana? Ai niin, joo. Haloo! Tämä juttu tulee koulun lehteen eikä mihinkään Konnien aikakausjulkaisuun. Sano, että olen loistava isä, joka hoitaa kiperätkin tilanteet taitavasti ja tahdikkaasti. Hei, etusivun juttu ei synny tuosta vain hutaisten. Teen kunnon taustatutkimuksen. Siis, miten kuvailisit yksinhuoltajan asemaa yhteiskunnassa? Tomaattia ja tuoretta basilikaa. Konna tietysti tarkoittaa, että olen yhteiskunnan tukipilari. Pane se kissan kokoisin kirjaimin kuvan alle. Mitä tuo lammas tekee tuolla vedessä? Vanuttaa villaa. No, mutta jatketaan. Onkohan se pulassa? Hei, vesiheinä! Konna ajattelee aina vain itseään. Läpikei muualle, ei ota matkustajia. Konna pelastaa sen. Siinäpä jymy-uutinen. Suokilitikonna osaa uida. Rantaan ajautuu lampaanvillapallukoita vielä kuukausitolkulla. Ymmärsitkö, että vaaransit oman henkesi, kun pelastit lampaan? Mitä? Puhuitko minulle? Todellinen sankari, joka ei ajattele lainkaan omaa turvallisuuttaan. Minä olisin ollut nopeampi. Niin kuin silloin, kun pelastin Jannen ja Jennin viime hetkellä leikkuupuimurista. Kirjoita siitä. Olikin virhe päästää heidät ajelemaan sillä, mutta... No, katsotaan nyt, mitä juttuun mahtuu. Konna, etkö pelännyt, että voimakkaat virtaukset vievät mukanaan? Ei meidän järvessä ole virtauksia. Etkö pelännyt edes piraajoja? Ei ole niitäkään. Seuraavaksi kerron lapsuudestani. Kerran, kun olin 3 vanha. Kitti, sain jo tarpeeksi. Kiitos, Konna. Musta tulee tosi kuuluisa. Niin sitä pitää. Kerro kaikille, millainen sankari isäsi on. Voisitko täyttää kuumavesipullon? Totta kai, sehän on selvä. Hoidan vain ensin pari tärkeää puhelua. Aivan. Kannattaa lähettää kuvausryhmä saman tien. Häivy tai odota vuoroasi. Ei kun lammas. En muuten ole antanut yksinoikeutta kenellekään muulle. Hallo? Pidätkö kauhuleffoista? No itse asiassa enemmän komedioista. Aja. Toi oli väärä vastaus. Kyllä mä osaan. Koska olet harjoitellut osasi kehnosti, minä astun päärooliin. Soitit juuri viimeisen puhelusi. Kani. Lupasit, että meikä saa hoitaa uhkailun. Kappas vain, kettu! Arvas mitä? Kohta kaikki saavat kuulla sankaruudestani, kutsuin toimittajat. Hienoa, saavat laatia sinulle muistokirjoituksen. Hei, haloo! Nyt on mun vuoro. Turha luulla, etteivät muotoon viilatut kynteni uppoa lihasi. Selvä. Yksi juttu vain. Kannattaa muuten käyttää ruokalappua, ettei käy noin. Vai onko tuo jälkiruokaa? Tahra. Ei hätää. En anna maineen nousta hattuun. Mun juttu oli paras. Pääsin etusivulle. Hyvä minä. Tai siis sinä. Hieno saavutus. Lehti jaettiin täällä jokaiseen kotiin, kuten toivoit. Annas kun katson. Urhoollinen sankari uhmasi hurjaa myrskyä ja vellovia hyökyaaltoja ja pelasti lammasparan. Päätitkin kirjoittaa koko Konnasta. Sori, mutta en voinut muutakaan.
kani pakenee kettua. Ei ihan liian tylsää. Mainitaanko minua kertaakaan? Päätoimittaja sanoi, että voin saada oman palstan parin viikon päästä. Jutellaan myöhemmin. Lähden haastattelemaan Konnaa. Jenni ja Janne sentään ihailevat vielä isänsä. Vai mitä? Tässä se on. Kanin askel kuuluisuuteen. Paikalla oli myös kani. Iskä, Älä unta nää. en mä ehtinyt edes kysyä. No kokeiles kysyä. Saaks mä puuseen skeittikengät? Et saa. Eli lopputulos on ihan sama. Iskä! Sait jo 3 kuukauden kuukausirahat sitä hupparia varten. Ja miten siinä kävi? Syytä palomiehiä. Nehän leikkasi sen ihan turhaan. Tässä on, että Konna ei epäröinyt, vaan syöksyy 6-metrisiin aaltoihin. Siis tosi vau. Tänne se lehti. Haluan lukea horoskooppini. Minäkin haluan isona kilpikonnaksi niin kuin Konna. Au! Te erehdytte. Minä en ole se kuuluisa Kaino. Minä olen tavallinen Konna. Kaino? Minä tässä hei. Laumatoimittaja kyttää oven takana ja luulee minua sinuksi. Mitä minä teen? En ehdi puhua. Anna palaa vain. Nauti tähteydestä. Valmista on, Kaino. Hannu, sano Robotiinalle, ettei seiso edessäni. Kaino! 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 Voi Kaino. Konna! Vihdoinkin löysin sut. Eikö olekin upeaa? No ihan mielettömän upea. Flunssa painaa päälle, kilven alla hiertää villa ja kaikki vouhkavat Kainon takia. Konna, se olet sinä. Sinusta on tullut kuuluisa. Koskas minä krokotiilin selätin? No, se on toimittajan tulkintaa. Kerroin pomolleni, että lupasit minulle syväluotaavan henkilöhaastattelun. Anteeksi vain, Lilli, mutta en halua olla huomion keskipiste. Mikään ei saa minua muuttamaan mieltäni. Milloin aloitetaan? Okei. Sinä pidät vahtia. Minä syöksyn... Konna! Aivan. Kani pitää vahtia, minä syöksyn Kaalimaalle sopivalla hetkellä ja poimin 30 kaalin kerää. 30 kaalin kerää, tosi hienoa. Pannaan saman tien 100. Niin varmaan. Mitä sinäkin muka poimit muuta kuin vesiheinää? Älä häiritse, minua haastatellaan. Sopii. Katsokaas, kuka haki kaalinkerät. Minä. Toimittajaneiti on hyvä ja kirjoittaa sen lehtiöönsä. Ai vihdoinkin tapaamme oikean sankarin. Kas kani. Sua anteeksi. En huomannut sinua. Hei! Kuule Kettu, en mä halua jahdata kania, vaan tuota tyyppiä, joka on kuuluisa. Eikä! Minuahan te jahtaatte. Ota nämä. No niin, mennään. Ukkonenko täällä jyrisee? Villiintyneet paparatsit. Höynä. Miltä näytän? Jahtaisitte nyt minua. Apua! Auta minua, oi rohkea teräskonna! Et toi minulle mitään, teräskonna. Ammun laseraseellani ja olet vainaa. Aseesi on tehoton, ilkeä ruhtinas. Se ei läpäise teräksistä kilpeäni. Huono umpeen. Ees sekunniksi. Mä lasken. Jos puuseen skeittikengät maksaa vaikka 100 sen, niin... Nyt kärähti aivot. Kiitän kaikkia faneja lahjoista, joita olen saanut. Etenkin Pamela Possua jalkakylvystä. Nähdään huomenna juhlissa. On sairaan makee. Voisikohan mä saada tekokilven? Hei, tehdään myytäväksi konna-aiheista oheiskrääsää. Lyödään rahoiksi. Joo, piirretään konnan kuva lippiksiin ja teepaitoihin ja... Ja pizzaan. Ei, Ai. tuu mukaan.
Ehkä tapaat sen. Voisiko musta tulla konnanapuri? Joo. Tuu piirtää. Okei. No niin, onko valmista? Nyt olisi loistava tilaisuus sanoa ensimmäiset sanat. Vaikka jotain sellaista kuin... Isä, auta! Se sopisi hyvin tilanteeseen. Lapsuusvuodet vietin täällä. Kulin kouluun näitä kujia pitkin, kannoin tyttöjen kirjoja ja ojensin koulukiusaajia. Missähän rakkaat lapseni ovat? Tuolla yläkerran ikkunassa. Hurja tuulenpuuska on varmaankin lennättänyt heidät sinne. Aion pelastaa lapseni vaaroja uhmaten, panna henkeni alttiiksi. Ja... Pelastin heidät. Lapseni ovat turvassa. Kompastuin tuohon kiveen ja sain haavan polveeni. Kuule, Konna, oletko joskus... Nyt riittää. Tahdon levätä. Ei hetken rauhaa milloinkaan. Aika rankkaa. No, voisitko kuitenkin vastata näihin kysymyksiin? Eiköhän tämä jo riitä koulun lehteä varten. Pääsen kohta viikkolehteen. Minun ansiostani. Kyllä kohtalo on päättänyt nämä asiat ajat sitten. Tiesin aina, että minusta tulee sankari. Nyt loppuu Kilpiveikon oma kehu. Lilli, avaatko oven? Mielelläni. Kaikki haluavat osansa. Markettien avajaisia, palkintogaaloja. Ai niin, minut palkitaan urheudesta. Pitää kirjoittaa puhe. Ketään kiittäisin? Heippa! Kiitän vain itseäni. Hei! Tattaradaa! Pau! Tarvitsen apuasi! Ilkeä ruhtinas aikoo alistaa kaikki valtasalle! Kiltti susi, älä syö minua! Älä mee! Me ollaan hyvä pari! Mene pois! Minulla on... grillivartaat! Ja tiedä miten niitä käytetään! Hup! Sähän oot mun sankari! Liian innokas fani. Kun saan tämän jutun valmiiksi, kirjoitan vain tärkeistä tapahtumista. Pysy valppaana, sankari voidaan vaikka murhata. Taidan häipyä. Sinähän pidät juhlista. Vain jos ne pidetään minulle. Älä huoli, kani, kyllä sinutkin palkitaan. Paras kanipääosa muhennoksessa. Just. Tai vaikka paras ulkomainen elokuva. Tää. No kun ei muuta jollahtanut mieleen. Ostakaa konnapaitoja. Yksin oikeudella vain meiltä. Ei. Ei sitä saa ottaa. Petteri! Se on mun suosikki. Missä Konna oikein on? En tiedä. Ehkä hänen päänsä on paisunut niin suureksi, ettei se mahdu ovesta. Menen hakemaan hänet, että voin kirjoittaa jotain. Minä en tule ulos. Petteri vaanii. Ei Petteri ole täällä. Tuossa puskassa se on väijynyt koko yön. Jos keskittymiseni olisi herpaantunut, niin box! Konna, se on muovipussi vain. Myöhästy kohta palkintokaalasta. Näytäkö hyvältä? Juttuni sankari saisi olla vähän uskottavampi. Alkaa näyttää siltä, ettei pieni vihreä ystäväni saavukaan paikalle. Lopetetaan siis odottaminen ja minä otan palkinnon vastaan hänen puolestaan. Paitsi että minähän sen lampaan pelastin. Kyllä teillä on oikeus kuulla totuus. Sen lisäksi, että pelastin sen lammasparan, voitan nokkeluudessa ketun ja suden.
Ja sen lisäksi olen loistava isä. Entä mun sankari? Entä mun raha? Kani varastaa palkintoni! Kunniakirja. Osana juhlallisuuksia palkinnon saaja toistaa urotekonsa juhlakansa nähden. Eli nyt. En voi tehdä sitä. Siis en voi tehdä sitä juuri nyt. Minulla on vähän yskää. Tarkoitan siis, että tavataan huomenna tähän aikaan, niin pelastan lampaan järvestä. Kiitoksia. Vauhtia! Tee sitä, Kani! Okei, mut kilvestään kyllä luovu. Jos on tuuria, voidaan päästä vielä voitolle. Sattui hirvittävä erehdys. Ne typerät lampaat luulivat minua sinuksi. Anna tietenkin palkinnon takaisin. Mieli tekisi kyllä kovasti, mutta se olisi tökeröä. Jos autat minua, niin saat vaikka koskettaa pokaalia. Ehkä. Minä en osaa uida, niin kuin hyvin tiedät, ja ajattelin, että jos sinä pukeutuisit minuksi. Näin nerokasta ansaa ei ole kukaan keksinyt aiemmin. Olen hionut kaikki yksityiskohdat. Kuka minä olen? Hammasharja. Paavi loppui kesken. Sen sijaan, että Kani pelastaisi lampaan, hän pelastaa sinut, koska pukeudut erehdyttävään valeasuun. Odotan järvessä. Minä myös. Yllätetään Kani ja napataan se. Sitten tasaamme saaliin. Loistavaa. Jep, onkohan tuo jättihammasarja vähän liikaa? Saisit jutun yksinoikeudella. En kirjoita enää koulun lehteen, koska päätoimittaja antoi potkut. Minut leimattiin valehtelijaksi. Ahaa. Ja se on sinun vika. Sano jotain. Aha. Loistava lausunto. Hei, varokaa pokaalia. Konna käyttäytyi ihan sietämättömästi. Sitten isä valehteli juhlissa ja sen takia minut potkittiin pois koulun lehdestä. Ja isä muka teki sen mun takiani. Vedäpäs välhänkää. Nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. En pysty. On liian kiukkuinen. Kaikki vain janoavat kuuluisuutta, vaikka taidot eivät siihen oikeuttaisikaan. Aivan. Minä olen tästä joukosta ainoa, joka osaa oikeasti jotakin. Kirjoitan lennokkaan jutun ja saan työni takaisin. Näytän niille. En tarkoittanut aivan sitä. Näytänkö nyt oikeasti lampaalta? Näytät syötävän hyvältä. Pannaanpa suunnitelma käytäntöön. Toivottavasti Kanikin sotkee kilpensä, siis turkkinsa. Ei sitä tarvitse kirjoittaa. Kaniteepaitoja, ei mitään konnakamaa. Tule takaisin, teräskonna. Mun on ikävä sua. Yksi juttu jäi sanomatta. Jutulla on enemmän uutisarvoa, ellei isä osaa uida. Ei se osaakaan. Mitä? Ei Kani osaa uida. Katso itse. Painuu pohjaan kuin kivi. No mitä sinä vielä odotat? Tartu tilaisuuteen. Pelasta isä. Niin, että joka Iikka näkee sen. Pidä näitä. Tiedä muuten tasan tarkkaan, miten paljon niitä jäi. Alkoi juuri sujua.
Apua, minä hukun. Älä roiskuta, kävin juuri kampaajalla. Ai, anteeksi. Hei teräskonna! Tulit sittenkin! Voisiko joku lainata elvyttävää hoitoainetta? Pääsin saman tien takaisin, kun kerroin juttuidean päätoimittajalle. Hienoa työtä. Maine tosiaan kihahti päähäni. Olisin tehnyt mitä vain ollakseni kuuluisa. Hyvä, että kirjoitit, miten sietämätön minusta tuli. Minä se olin pahin kaikista. Olisin varmaan myynyt Jannen ja Jenninkin etusivun jutusta. Onneksi nyt kaikki on taas ennallaan. Sai kuitenkin sen palkinnon. Vahingossa. Minun ansiostani. Olen paras uimaan. Ja pelastin sinutkin. Minä poimin kaalit nopeimmin. Kukaan ei tietäisi teistä tuon taivaallista, ellei minä olisi pannut sanoja paperille. Eli pisteet mulle. Eipäs kun minulle. Minulta pyydetään yhä nimmareita. En kerta kaikkiaan käsitä, miten noista kahdesta on tullut noin huomion kipeitä. Teräskonna taistelee! Ai!